Tervetuloa kuulemaan asiaa aurinkokunnastamme. Eli aurinkokuntahan on aurinko ja sitä kiertävät kappaleet, joista suurimmat ovat luonnollisestikin planeetat. Lennellään hieman aurinkokunnassa ja tarkkaillaan sieltä löytyviä erilaisia kohteita. Ensimmäisenä voidaan vilkaista Merkuriusta, joka kiertää lähimpänä aurinkoa. Merkurius arvellaan, että se olisi voinut olla ikään kuin isompi tai parempi, jos paremmaksi voi sanoa, planeetta, mutta esimerkiksi auringon suuri säteilypaine on estänyt Merkuriusta muodostumasta kokonaiseksi, ja voidaankin ajatella Merkuriuksen olevan vain planeetan ydin ilman ulompaa kuorta. Merkuriuksella ei myöskään ole ilmakehää, jonka takia lämpötilat vaihtelevat aivan poskettoman kylmästä aivan poskettoman kuumaan. Seuraavana auringosta meillä on naapuriplaneettamme Venus. Venuksesta emme oikeastaan näe koskaan sen pintaa, vaan näemme aina sitä peittävän ikuisen pilvikerroksen. Tiedämme kuitenkin Venuksen olosuhteista, sillä radioteleskoopit pystyvät näkemään Venuksen ilmakehänä läpi, ja sen lisäksi Venukseen on pudotettu muutamia havaintolaitteita. Näillä havaintolaitteilla oli aikamoinen yllätys edessään, sillä Venuksen olosuhteet ovat äärimmäisen karut. Venuksen keskilämpötila huitelee 500 asteessa, eikä siitä putoa juurikaan edes yöllä. Sen lisäksi Venuksen yläilmakehästä sataa syövyttävää rikkihappoa ja pintaa peittää tulivuoret. Eli Venus, vaikka nimettiinkin alun perin rakkauden jumalan mukaan, on kaikkea muuta kuin rakkaudellinen planeetta. No sitten päästäänkin meille ehkä tutuimpaan ja hienoimpaan planeettaan, tai aika hienoin näin maan asukkaan mielestä. Eli maapallo on Venuksen kokoinen kiviplaneetta, mutta jo silmäys maahan toki huomauttaa, että kyseessä on hyvin erityinen planeetta. Ennen kaikkea maa sisältää sulaa vettä. Vaikka vesi on maailmankaikkeuden yleisimpiä yhdisteitä, ei sulaa vettä esiinny suinkaan kaikkialla. Sen lisäksi maapallolla on hyvin sopiva ilmakehä, joka päästää valoa läpi, mutta antaa myös lämmön haihtua, toisin kuin Venuksen paksu kaasukehä. Maapallolla on myös aktiivista laattatektoniikkaa, eli maapallon mannerlaatat liikkuvat, vajoavat ja kohoavat maapallon sisältä, ja tämä mahdollistaa ravinteiden ja muun aineen kierron maapallolla. Lisäksi maapallolla on näkymättömissä erittäin sopiva magneettikenttä, joka suojaa meitä auringon säteilyltä. Ja maapallo on myös ainoa planeetta, jossa on elämää, tai ainoa planeetta, mistä sellaista on löydetty. Kovastihan elämää koitetaan etsiä myös meidän naapuriplaneetolta kauempaakin, mutta vielä sitä ei ole mistään muualta löytynyt. Yksi paikka, jossa epäillään, että olisi voinut olla elämää aikanaan, on planeetta Mars. Mars oli aikoja sitten meren peitossa oleva maan näköinen, jonkin verran pienempi planeetta, mutta jostain syystä Marsin magneettikenttä katosi ja ei suojannut Marsia enää aurinkotuulelta, vaan Marsin meret haihtuivat avaruuteen, jättäen jäljelle enää pääosin hiilidioksidista koostuvat napajäätiköt ja sinne tänne ihan pieniä jäämiä vesijäätä pääasiassa pinnan alle. Eli Marsilla ei ole magneettikenttää suojana, ei ole ainakaan merkittäviä määriä vettä, josta lähes kaikki on täydellisessä jäässä. Siellä ei pysty oikeastaan hengittämään. Marsin kaasukehan yksi sadasosa maapallon ilmanpaineesta. Sen takia Marsissa onkin toistaiseksi asukkaina vain kolmisen robottimönkiä, jotka siellä toimivat, ja yksi helikopteri. Mutta Mars on kuitenkin erittäin mielenkiintoinen planeetta siitä syystä, että sillä on ollut ne valtameret. Ja Marsista etsitään edelleenkin muun muassa näillä siellä olevilla laitteilla
fossiileita, joissa saattaisi olla jälkiä elämästä. Mutta tosiaan vielä mitään hyvää merkkiä Marsin elämästä ei ole löytynyt. Ja nämä neljä sisempää planeettaa kiertävät aika, no, suhteellinen on taas hyvä käsite, eli suhteellisen lähellä aurinkoa, eli puhutaan kuitenkin kymmenistä ja sadoista miljoonista kilometreistä. Mutta sen sijaan, kun mennään kauemmas, huomataan, tai jos seurataan näitä ratoja, huomataan, että ne on suhteellisen hyvin välein tässä, vähän kasvaa etäisyydet, ja onkin sanottu, että Marsin ja Jupiterin välistä puuttuu planeetta. Ja näin siinä saattaa ollakin käynyt, eli Marsin ja Jupiterin välissä on asteroidivyöhyke, ja Jupiter saattaa itse olla syyllinen tähän, eli Jupiter on valtavalla painovoimallaan estänyt planeetan muodostumisen, joka on jäänyt sitten vaan palasiksi, eli asteroidivyöhykkeeksi. Jupiter itsessään on lähes 1300 kertaa maapallon kokoinen kaasujättiläinen. Tuulet puhaltavat satoja kilometrejä tunnissa, ja Jupiter on siis kaasuplaneetta. Eli jos Jupiterin hyppäisi sisälle, niin sinne vaan humahtaisi sisään. Ei siellä ole mitään pintaa, missä pystyisi kävelemään. Ja täällä näemme myös Jupiterin kuuluisimman pinnanmuodon, tai muodon, pinta on tosiaan väärä sana, eli suuren punaisen pilkun, joka on semmoinen suurimmillaan reilu 3 maapallon kokoinen pyörremyrsky, joka on kiertänyt Jupiterissa jo 400 vuotta. Eli se löydettiin heti, kun kaukoputki oltiin keksitty ja suunnattu Jupiteriin ja huomattiin, että se on siellä ollut, eikä me tiedetä kuinka kauan ennen tätä Jupiterilla on ollut tämä pyörremyrsky. Nyt se on hieman kutistunut, se on enää yhden maapallon kokoinen. Seuraavana löydetäänkin Saturnus, vielä huomattavasti Jupiteriakin kauempana. Tietysti kuuluisa rengasplaneetta tässä ilman renkaita. Yksi Saturnuksen hauskoja muotoja on Saturnuksen navalla oleva 8-kulmainen pyörremyrsky. Toki maapallosta yleensä emme näe sitä kovin hyvin, sillä katselemme Saturnusta hieman tälleen vinosti. Ja Saturnuksen takana sitten uloimmat planeetat, eli Uranus ja Neptunus, erittäin kylmiä kappaleita, täynnä jäätä ja kaasua. Tässä näkymässä meillä ei olekaan kaikkia kohteita. Tämä oli yksinkertaisuuden vuoksi vain planeetat näkyvissä. Vilkaistaan seuraavaksi, miltä aurinkokunta näyttää kaikki ne romuineen. Eli nyt alkaa näkymään jo huomattavasti enemmän asiaa. Täällä on Jupiter kuineen, Saturnus kuineen, ja kun menemme ulos, niin vielä Uranuksen ja Neptunuksenkin takana kääpiöplaneetta Pluto, myös kuujärjestelmineen, kiertää valtavan kaukana kylmissään, mutta ei voi sanoa yksin. Nimittäin Pluton takaa alkoi havaintolaitteiden ja menetelmien kehittyessä löytymään uusia kohteita, ja niinpä jouduttiin miettimään, ovatko ne kaikki esimerkiksi Plutoa suurempi Eeris-planeettoja. Ja niinpä planeetan määritelmää mietittiin pitkään uudestaan, ja tultiin siihen tulokseen, että sovittiin, että planeetan pitää olla puhdistanut ratansa samankokoisista kappaleista. Ja tätä ehtoa Pluto ei täytä, joten se alennettiin kääpiöplaneettojen luokkaan. Vilkaistaan vielä Jupiterin järjestelmää, nimittäin Jupiter aurinkokunnan massiivisimpana kappaleena paimentaa valtavaa kuulaumaa mukanaan. Suurin osa kuista kiertää suhteellisen kaukana ja on hyvin pieniä, mutta Jupiterin lähellä on 4 suurempaa kuuta, joista suurin Ganymedes on suurempi kuin Merkurius-planeetta. Eli se, että joku on kuu, ei tarkoita sitä, että se on pieni tai vähäpätöinen. Yhteensä Jupiterilla on yli 90 kuuta. Esimerkiksi vulkaanisesti aktiivinen Io, joka näyttää
pizzalta tai joltain todella oudolta, hassun näköiseltä, niin Io on erittäin aktiivinen ja tosiaan syöksee tulivuorista tavaraa tänne avaruuteen. Ja tämä Ion hyvin lähellä oleva rata ja sen vulkaaninen aktiivisuus aiheuttaa Jupiterille ikuiset revontulet. Mutta yksi mielenkiintoisimpia Jupiterin kuista on Europa. Europa on paksun jäänkuoren peitossa, eli emme oikeastaan näe sinne sisälle, mutta epäsuorilla havainnoilla tiedämme, että Euroopan sisällä velloo valtameri. Eli sulaa vettä, ja joidenkin arvioiden mukaan sitä on enemmän, jopa 7 kertaa enemmän, kuin maapallolla on vettä. Ja Europa onkin yksi parhaimpia paikkoja etsiä elämää meidän aurinkokunnastamme jostain muualta kuin maapallolta. Vielä lyhyt katsaus erinäköisiin laitteisiin, joita aurinkokunnassa pyörii. Eräs hyvin mielenkiintoinen on uusi Parker Solar Probe, avaruus- tai aurinkoluotain, joka on käynyt huomattavasti lähempänä aurinkoa kuin mikään aiempi laite. Se on jouduttu suojaamaan valtavan hyvin auringon kuumalta säteilyltä, kun se käy välillä koukkaamassa auringon tuolla lähes oikeastaan auringon kaasukehässä asti. Ja kauimmaksi ehtinyt laite, minkä ihminen on lähettänyt jo 70-luvulla, on Voyager 1 luotain, joka on täällä. Eli on se tosiaan Plutostakin ehtinyt jo kauemmas, mutta silti kun miettii, että se on mennyt jo 70-luvulta lähtien ja nopeus on semmoinen 17 kilometriä sekuntissa, niin eipä se ole tämän kauemmas ehtinyt. Eli odotettavissa on, että kaikki Voyagerin laitteet ehtivät sammumaan vielä hyvin kauan aikaa ennen kuin se sitten olisi lähelläkään mitään vaikka naapuritähteä arviolta 10 000 vuosien päästä.